autoja liikenteessä? No on. Eikö on oikeesti? Siinä tuli vanhaa Supraa, kun yksi JZA tuli vastaan, kattoluukku auki. Ai vittu. Ja sit täällä on näitä saksalaisia laatuautoja. Tämä. Taas auto. Vittu, mulla meni joka osarit Paikka. Menikö? Siinä on auto. Vittu, kato mitä pelejä täällä on. Hei, ihan oikeesti. No Vittu, täällä on. on autoja. Eikä mitään, tulee autoja. Ai että. Tekniikkaa suunniteltiin. Nykyään on lähes komea, kun lähtis käy retkelle vittu. Kesällä aina ajelee vittu. No olis. Vanha hittipussi vittu. No kyllä. Eiks oi? Olis. Täytyy sanoa, että toi on kyllä hieno volkka. Volkkakin toi on hieno. Eiks ID-putsi oo sama asia? Ei toi on hieno volkka.